täsmälleen ajoissa. Missähän se Haukiputaan lukio mahtaa olla? Ai, tuolla se on. Päivää. Niin. Näkisin ensi lukukaan, että se on lukiopaikkaa. Tää? Joo, mulla on nyt täällä. Täällä mulla jossain. Täällä. Täällä. No niin. Käykö katsoa sisällä tämä? Mikä oli keskiarvo? Se oli 9,9. En mä usko, meillä on vähän ollut kovaa tasoa nyt tänä kesänä. Joo, jos hakisit ensi vuonna uudestaan. Joo, no kiitoksia kumminkin ja näkemiin. Kopulta! Tää vittua näette. Mä tulin niitä lukiopaikkoja. Paljon tuli tuo keskiarvo? 5-2. No kyllähän meidän lukioon pääsi. Joo, ei katso. Joo, on kaksi vaalempaa. Joo, katso. Voi vittu. Älä katso.